Hei vaan sinne kuvaruutujen toiselle puolelle ja tervetuloa tämän uuden runokirjan esittelyvideon äärelle. Ja samalla tämä video toimii myös tämmöisenä pienenä arvontana, joten tähän videon alle kannattaa laittaa omat puumerkkinsä, jos haluat päästä mukaan tämän uuden uunituoreen englanninkielisen runokirjani arvontaan mukaan. Mutta kerron tästä vielä vähän myöhemmin sitten lisää. Halusin tulla kertomaan tästä omasta runokirjastani pienen tarinan, hieman taustaa siitä, mitä tähän runon sisältöön liittyy ja miten tämä itse runo sai alkunsa. Ja tosiaan teille, jotka ette ole vielä kovin tuttuja minun kanssani, niin minun nimeni on Reija Lammi ja olen kehitellyt tämmöistä sydämen saaka-konseptia tässä viimeisten vuosien aikana, jossa tuon esiin ideoita ja ajatuksia siitä, miten voisimme oppia luomaan asioita enemmän sydämestämme käsin. Ja kaikki luovuus tähän mennessä ja varmasti vielä vahvemmin tästä hetkestä eteenpäin liittyy tavalla tai toisella tähän sydämen saaka-konseptiini. Ja näin ollen nyt julkaistussa uudessa runokirjassani pääsen tuomaan julkisesti ensimmäisen kerran esiin painetussa muodossa omaa sisäistä maailmaani ja sitä omaa luovuuttani, joka kumpuaa sieltä sydämestäni eteenpäin. Ja tosiaan tuossa aikaisempien videoiden aikana olenkin jo tuonut esiin, miten erityisestä runosta ja miten erityisestä painoksesta on kyse omalle kohdalleni, koska se käsittelee hyvin läheisesti sitä tunnemaailmaa, jota olen käsitellyt itsessäni tässä viimeisten vuosien aikana. Ja kun puhun viimeisistä vuosista, niin viittaan tällä ehkä kaikkia niitä kokemuksia, kaikkia niitä kohtaamisia ja yhteyksiä, joita olen päässyt kokemaan elämäni aikana toisten ihmisten ja erityisesti miespuolisten ihmisten kanssa. Ja ehkä nämä viimeiset 5-6 vuotta ovat olleet semmoinen tietynlainen huipennus tälle asialle ja tämä Permission runo, tämä syntyi itse asiassa vuosi sitten jo viime marraskuussa, mutta nyt kesällä sain inspiraation sitten laittaa tämän oman runoni myös sitten kirjan kansiin ihan kaikkien halukkaiden luettavaksi. Ja mistä aloittaisin nyt? Eli
tähän tiettyyn runoon liittyy yksi tarina, joten aloitetaan tästä viimeisimmästä tarinasta ja mennään vaikka hieman muutama tarina sitten taaksepäin tämän runon kanssa. Mutta se mitä tapahtui viime vuonna ja joka sai minut luomaan tämän ihanan sydämen saakarunoni, niin sain yhteydenoton tuolta Instagramin kautta, mihin minuun otettiin yhteyttä yksityisviestillä. Ja tämä yhteydenottaja minuun oli tämmöinen henkilö kuin Prinssi Fatsa. Ja toki hän toikin tuossa ihan viestinsä alussa esiin, että minä varmaan tiedänkin kuka hän on, jotta hän tykkää minun postauksistani Instagramissa ja haluaisi niinku tutustua minun tarkemmin. Ja toki heti jo omat epäilyni hieman nousivat esiin ja sanoin hänelle hyvin kiltisittäin, että minulla ei ole itse asiassa tietoakaan, kuka on Prinssi Fatsa. Ja sitten kun hän kertoi tämän, että hän on Dubain Kruununperien prinssi, niin omat epäilykseni yhä vahvemmin nousivat esiin. Mutta vaikka ajattelinkin, että hän itsellään varmaan onkin tällainen feikkiprofiilin ylläpitäjä, niin aihe sen verran kiinnosti itseäni, että päätin googlata tämän Prinssi Fatsan ja hieman katsoa, että onko tällaista ihmistä edes olemassa maailmassa. Ja tosiaan tämmöinen henkilö tosiaan on olemassa. Hän tosiaan on Dubain kruununperiä. Ja kun hänestä löytyi tämmöinen pieni listaus sitten niin kuin, erilaisia asioita, mistä hän pitää ja millaisia meriittejä hän kantaa mukanaan, niin omaksi yllätyksekseni yhtäkkiä oivalsin, että hän ylläpitää kaikki nuo asiat, kaikki nuo hänestä listatut asiat, niitä oli 10 asiaa siinä listalla, joita hänestä esiteltiin, niin joka ikinen noista 10 asiasta oli jotain sellaista, jota olin listannut ylös omaan päiväkirjaani vuosi aikaisemmin. Eli olin 2 vuotta sitten olin osallistunut tällaiselle pienelle verkkokurssille, jossa selviteltiin tai oli mahdollisuus tulla tietoiseksi kaikista niistä asioista, mitä omasta unelmakumppanistaan toivoo. Ja tämä kuukauden mittainen verkkokurssi oli todella hyvä verkkokurssi omalle kohdalleni, koska oivalsin itsestäni, että en ole koskaan itse asiassa miettinyt sitä, millaisen kumppanin todella haluaisin itselleni, vaan olen enemmänkin hypännyt aina suhteisiin tunteiden mukaan ja sen mukaan, mitä juuri tuolla hetkellä olen tarvinnut itselleni. Ja tämän vuoksi tämä lyhyt verkkokurssi oli todella hyvä, koska se
se auttoi minua jäsentämään kaikkia erilaisia osa-alueita tämmöisestä unelmien kumppanista ja kaikista niistä ominaisuuksista, jotka olisivat todella itselleni tärkeitä toisessa kumppanissa. Ja tosiaan tuolloin 2 vuotta sitten listasin näitä asioita omaan päiväkirjaani. Eli tavallaan nämä asiat eivät ole olleet kenenkään muun tiedossa kuin oman laajemman tietoisuuteni, minun itseni ja universumin tietoisuudessa. Eli ne eivät ole missään vaiheessa olleet mitään julkista tekstiä, enkä sinne verkkokurssiin millään tavoin näitä tuonut esiin, vaan ainoastaan kirjasin nämä asiat oman päiväkirjani sinne sisään. Ja tosiaan sitten vuosi sen jälkeen, eli viime syksynä, kun tämä Instagramista yhteydenoton, minulle lähettänyt tämmöisen yhteydenoton tämä prinssi Fatsa, joka luultavastikaan ei varmasti ollut oikea henkilö, niin hän sai minut todella hämilleen siitä, että miten universumi on osannut löytää maailmasta sellaisen henkilön, jonka oli niin täydellisesti kuvannut sinne omaan päiväkirjaani. Ja toki tämä tietynlainen yhteydenotto ja kohtaaminen nosti esiin itsessäni todella paljon erilaisia ajatuksia. Ja se oli todella hyvä, että pääsin kiinni tähän teemaan, jota olin silloin 2 vuotta sitten itsekseni omassa mielessäni manifestoinut, koska tuohon listaan aikoinaan en ollut millään tavoin laittanut minkäänlaista kansallisuutta, mikä tuolla miehellä olisi hyvä olla, enkä laittanut minkäänlaista varallisuusrajaa tälle ajatusteni unelmakumppanille, vaan tämä oli jotain vain sellaista, mitä eteeni tuotiin nyt, että tällainen henkilö oikeasti on maailmassa olemassa, jonka sinä olet omaan päiväkirjaasi kirjoittanut ja kuvaillut. Ja tämä henkilö tosiaan oli sitten tämmöinen Dubain kruunun perijän prinssi Fatsa. Ja se oli ihan uskomatonta lukea hänestä näitä asioita, joita oli niin täysin yksityiskohtaisesti kuvaillut myös sinne omaan päiväkirjaani. Ja tämä yhteys ja tämä kohtaaminen, se, että ymmärsin, että tämä henkilö, joka minuun oli ottanut yhteyttä, ei ollut tämä kyseinen henkilö, vaan hän oli tämmöinen feikkiprofiilin ylläpitäjä. Ja tavallaan se sekoitus, sitä tunnemaailmaa, sitä tietynlaista ajatusmaailmaa siitä omasta manifestoinnista ja taas ymmärrys siitä, että kyseessä on tämmöinen tekaistu henkilö, joka yrittää tuolla netissä olla yhteyksissä erilaisiin naisiin, niin sekoitus näistä tunnelmista sitten antoi minulle sysäyksen tälle omalle runolleni, joka on nyt sitten kirjattu näihin kansiin. Mutta tämä oli vasta ensimmäinen tarina, tai sanotaan, tämä oli se viimeinen sysäys tälle runolle. Mutta tämän runon taustalla on paljon enemmän
syvyyttä ja paljon enemmän tunnetta ja ymmärrystä ja sellaista tietynlaista elämän mysteeriä ja mystiikkaa kuin mitä tämä viimevuotinen tapahtuma sai esiin. Ja näin ollen, kun tämä tekaistu prinssi Fatsa, joka minuun otti yhteyttä, niin hän sai minut ajattelemaan kulttuurieroja ja sitä ajatusta siitä, että miten tällaisen kumppanin kanssa pystyisi luomaan suhdetta, joiden kulttuuritaustat, eli niin kuin kaksi ihmistä, joiden kulttuuritaustat ovat niin täysin erilaiset, niin miten tällaisen ihmisen kanssa pystyisi luomaan jotain tasapainoista ja yhteistä elämää eteenpäin. Ja tästä kumpusikin mieleeni sitten vähän vanhempi uni, jonka näin muutamia vuosia sitten ja josta olen saattanut kertoakin ehkä jo jossain aiemman videon aikana. Ja tämä uni liittyy tämmöiseen sinertävään avatar-kehoiseen hahmoon, joka unissani herätteli minua, kutsuen minua nimellä Ruma. Eli hän herätteli minua sanoen, että Ruma. Ja kun hän sai minut hereille, niin käännyin häntä kohden ja kosketin hänen ihoaan ja sanoin hänelle, että oletko sinä todellakin siinä, eli koitin hänen ihoaan ihan fyysisesti ja hän sanoi, että kyllä, että minä olen todellakin kohta saapumassa fyysiseen muotoon. Ja tuon lyhyen unen jälkeen, kun säpsähdin hereille ja hieman hämmentyneenä mietin, että minkä vuoksi hän kutsui minua nimellä Ruma, jota en pidä itseäni niin hirveän rumana, eikä ollut tuossa unessakaan niin mitenkään ruman näköinen. Ja hän kumminkin sanoi nuo sanat hyvin rakkaudellisesti ja lempeästi. Ja siinä aamupökerryksissä sitten yhtäkkiä ajattelin, että vitsi, että voisiko kyseessä olla sittenkin nimi, jotta voisiko tämä Ruma olla kutsuman nimi tälle naiselle. Ja tästä innostuneena sitten avasinkin tietokoneen ja lähdin googlettamaan Ruma-sanaa nimenä, että onko tällaista nimeä olemassa maailmassa, naisen nimeä olemassa maailmassa. Ja siitä päädyinkin sitten löytämään tieni tuonne Intiaan. Ja tosiaan tämä Ruma on tämmöinen intialainen naisen nimi, tai sieltä päin oleva naisen nimi. Ja tämmöiseen tietynlaiseen hindulaiseen uskomukseen tai mytologiaan kuuluu muutamia eri nimisiä naisia, yksi niistä ollen nimeltään Ruma. Ja tämän tarinan takana tässä mytologiassa kerrotaan Rumasta, eli tästä nuoresta naisesta, joka aikoinaan ihastui prinssiin ja tuohon aikaan
tällainen eriarvoinen avioliitto kuninkaallisten ja tavallisten työläisten välillä ei ollut mitenkään mahdollinen. Ja sen vuoksi tämä kuningas, joka sillä hetkellä hallitsi tuota maata, niin hän ei hyväksynyt tämän prinssin ja tämän nuoren rumanaisen liittoa. Ja loppujen lopuksi he joutuivat karkaamaan keskenään ja aloittamaan. Prinssi joutui niin sanotusti luopumaan siitä omasta kruunustaan ja he joutuivat tämmöiseen maanpakoon sitten toistensa kanssa. Ja oliko vielä näin lopuksi, että he joutuivat sitten eroon toisistaan, että he eivät pystyneetkään jatkamaan tätä suhdetta, vaan heidät löydettiin ja erotettiin. Ja toisen tarun mukaan tästä rumasta ja tästä prinssin tarinasta, tästä hindumytologian tarinasta, niin oli ennuste, että he olivat tehneet lupauksen, että he tulevat vielä jonain aikakautena, uusien elämien aikana, he tulevat löytämään toisensa ja he tulevat viemään loppuun yhdessä sen, mitä he ovat silloin halunneet tehdä. Eli tavallaan he etsivät sellaisen ajan, jolloin tämmöinen eri kulttuurien ja eri arvomaailmojen yhdistäminen on paljon mahdollisempaa kuin mitä tuolloin vanhassa, hyvin perinteisessä ajassa, jossa tietyt arvotukset eri elämille olivat hyvinkin tarkkoja eri ihmisryhmien kesken. Joten myös tällainen tarina löytyy tämän uuden runokirjani taustalta. Eli tavallaan tämä runokirjani, tämä yksi runo kertoo tietynlaisesta jälleen näkemisestä, tietynlaisesta kohtaamisesta, oivaltamisesta, ymmärtämisestä, sielujen sopimuksesta, tietynlaisesta tapaamisesta, tietynlaisessa ajassa ja mahdottomien asioiden yhdistämisestä ja eteenpäin viemisestä juuri tässä ajassa, jolloin maailma on jo hieman avautunut enemmän suvaitsevaisuudelle ja erilaisten etnisten taustojen, erilaisten kulttuurien yhdistymiselle, mitä tahansa se on aikanaan ollutkaan, mikä ei ole tuolloin tuhansia vuosia sitten ollut mahdollista. Mutta tähän liittyy vielä yksi pieni tarina, jonka haluaisin teille kertoa, joka menee ajassa vielä muutamia vuosia taaksepäin. Ja tämä tuli minulle esiin ehkä, olisiko kyseessä ollut 2015 vuosi tai jotain sinne päin. Eli puhutaan 3 vuoden takaisista tapahtumista, regressiohoidosta, joka tehtiin minulle itselleni, ja tarinasta, joka tuli esiin tuolla omissa mielikuvissani tällaisesta sinisestä hologrammi henkilöstä,
maskuliinisesta olennosta, jonka tapasin tuossa tuon oman regressiomatkani aikana omissa mielikuvissani, ja joka opetti minulle tietynlaisen uuden ajatusmallin tietoisuustasoista, mitä meillä ihmisillä on niin sanotusti käytössämme täällä maan päällä. On olemassa se meidän tunnetaso, joka on täynnä valtavia tunteita ja miten ne tunteet vaikuttavat omaan olemukseemme. Sitten on olemassa energiataso, eli kaikki ne hienovaraiset energia-aistimukset, joita voimme aistia omassa elämässämme. Ja näiden yläpuolella on tämmöinen hyvin puhdas tietoisuuden taso. Minulle aikoinaan annettiin tästä vain sana tieto, ei tietoisuus, vaan puhdas tieto. Eli tavallaan siinä mielikuvassa tässä regressiomatkassa annettiin ymmärtää, että kun tulen aikanaan kohtaamaan tämän henkilön, niin me tulemme kummatkin tietämään ja tunnistamaan toisemme täysin siitä sisäisestä olemuksestamme, siitä yhteisestä kemiasta, siitä yhteisestä ajatusmaailmasta, jota ylläpidämme, siitä tuttuuden tunteesta, siitä, että voit tuntea olevasi täysin kuin kotona tuon toisen henkilön äärellä, niin tavallaan tämä vuosia sitten ensimmäistä kertaa tämän sinisen hologrammihenkilön tavatessani, hän toi minulle esiin tämän tiedon, puhtaan kyvyn tietää asioita sydämestä käsin. Ja tuolloin, kun tämä hologrammihenkilö saatteli minut takaisinpäin tuossa regressiomatkassani, niin hän sanoi minulle tai näytti minulle mielikuvissani, että hän ei ole kovin kaukana enää tämmöisestä fyysisestä muodosta. Ja silloin kun mielikuvissani häneltä kysyin, että eikö hän voisi hieman vinkata minulle, kuka hän on, niin hän ainoastaan sanoi minulle, että sillä tiedolla ei ole tässä hetkessä mitään merkitystä, että minä tulen sen tietämään kyllä tässä vuosien varrella sitten, se tulee paljastumaan minulle kyllä sitten aikanaan. Ja hän sanoi, että jos hän nyt vinkkaisi siitä, että mitä on tulossa ja kuka hän on, niin alkaisin vain turhaa koittamaan ja yrittämään manifestoimaan turhaan tuota asiaa. Ja tällä omalla manifestoinnilla saattaisin jopa saada tämän tapahtuman menemään väärille raiteilleen. Joten tuolloin jo sitten päätin, että avaan sydämeni tälle kaikelle, mitä luokseni ollaan tuomassa. Ja se, että hän oli ensimmäisenä tämmöisessä hologrammimuodossa ilman varsinaista fyysistä kehoa, vaan hän oli pelkkä tämmöinen hologrammi. Ja seuraavan kerran unessa hänellä oli jo iho, hän oli jo kehossa, mutta hän oli silti vielä tämmöinen avatar. Ja tosiaan jotain kuitenkin jo hyvin konkreettista, jota pystyin käsin koskettelemaan ja jota ihmettelin ja mietiskelin siinä unessa, että onko hän todellakin jo fyysisessä muodossa.
Ja nyt tosiaan sitten tämä vuosi sitten tapahtunut yhteydenotto tämän Instagram-tilini kautta sai nämä kaikki tarinat yhdistymään yhteen ja se sai minut luomaan tämän ihka ensimmäisen englanninkielisen runokirjani, jossa tiivistän tämän koko tarinan yksiin kansiin. Ja kuten jo sanoin, niin tälle tarinalle ei ole vielä tullut loppua. Vielä en osaa sanoa, onko omassa fyysisessä ympäristössäni jo tällainen henkilö, joka energeettisesti voisi edustaa tällaista tarinaa, joka minulle on jo omissa mielikuvissani eteen tuotu. Ja tosiaan nämä kertomani tarinat ovat tosiaan vain symbolisia tarinoita, erilaisia mielikuvia, joita mieleeni on nostettu, jotta voisin ymmärtää syvemmin mahdollisesti kaikkea sitä, mitä eteeni saattaa tulla tulevien vuosien aikana. Ja nyt haluaisin ihan pienesti vähän esitellä sitten tätä runokirjan sisältöä. Eli tosiaan kyseessä on ainoastaan yksi runo, joka on kirjattu. Tämä on tämmöinen aika ohutkirjainen, mutta sieltä löytyy noin 50 sivua tätä runoa. Ja tämä kirja on kuvitettu tähän tyyliin. Eli aina yhdeltä sivulta löytyy aina kuva ja toiselta sivulta löytyy aina pätkä tuota runoa. Ja en ala nyt tässä vaiheessa sen enempää lukemaan teille tätä koko kirjaa. Voitte nähdä, annan vain pieniä kurkkauksia tänne kirjan sisään. Eli tämä on tämmöinen kiiltävä pintainen runokirja ja mahdollisesti tätä samaa kokoa ja samaa mallia saattaa tulla myös sitten saataville myöhemminkin toisten runojen muodossa, koska tämän runokirjan myötä oivalsin yhtäkkiä, että minullahan on näitä englanninkielisiä runoja myös muita, jotka voisi ihan hyvin laittaa runon muotoon, tällaisen kirjan muotoon tarkoitan. Ja tosiaan tämä on ollut itselleni hyvin tällainen tärkeä kirja, tärkeä runokirja, jossa olen tuonut sen oman sisäisen tunnemaailmani esiin. Tämä on tavallaan se minun oma kertomukseni, lyhyt kertomus siitä matkasta, jonka olen tehnyt omien tunteideni kanssa tutustuen tähän ajatukseen tietynlaisesta elämäni unelmakumppanista, siitä sielujen sopimuksesta, niistä sielujen sopimuksista, joita olen eri elämien aikana luonut erilaisten kumppanien kanssa ja miten nämä hyvin odottamattomat kohtaamiset, miten ne ovat ilmentyneet omassa elämässäni esiin ja
ja millaisia kaikenlaisia sisäisiä tuntemuksia ne ovat saaneet aikaan, miten ne ovat saaneet oman sisäisen liekkeni roihahtamaan eloon ja miten se on nostanut esiin erilaisia epävarmuuksia ja pelkoja ja miten ne ovat saaneet minut vastustamaan tätä kutsua, tätä sisäistä kutsua ja miten helposti niihin tunteiden paloihin niin sanotusti, miten sen sanoisi, ihan kietoutuu sisään niihin tunteisiin ja miten niiden tunteiden vietäväksi saattaa ihan kokonaan menettää itsensä. Joten tämä runokirja kertoo omasta sisäisestä maailmastani, kaikesta siitä, mitä olen oppinut tähän mennessä, mitä olen kokenut tähän mennessä. Se tuo esiin oman mystisen ajatusmaailmani, sen tietynlaisen vanhan, hyvin iättömän ajatusmaailman koko tästä meidän universumista ja kaikesta siitä mitä tässä ympärillämme on mystiikkana, kykyinä, lahjoina, niinä sydänlahjoina, joita ylläpidämme omassa sydämessämme ja joita emme kenties tuo niin avoimesti esiin vielä koko kansalle, koska ihmiset ympärillämme eivät välttämättä ymmärrä kaikkea sitä, mitä me itse ymmärrämme omassa sydämessämme jo tällä hetkellä. Mutta tällainen huikea, ihana pieni runokirja on nyt siis saatavilla tuolta pod.fi-sivuilta ja tulen laittamaan tähän videon alle myös linkit tähän kirjaan sitten suoraan tuonne minun omille verkkosivuille, verkkokauppasivuille, mistä pääsette sitten hankkimaan tämän kirjan itsellenne. Ja tällä hetkellä saatavilla on tämä painettu versio, mutta tuota pikaa on tulossa myös sitten tuo e-kirjaversio, kunhan Pod pääsee sen vaan laittamaan oikeaan muotoon tuonne omille sivuilleen. Ja tähän loppuun nyt kiitos ensinnäkin, että jaksoitte kuunnella nämä kaikki tarinat, niin tähän loppuun haluaisin julkaista nyt sitten pienen arvonnan tähän kirjaan liittyen. Tulen saamaan tuon oman kirjapakettini tässä nyt syyskuun lopulla itselleni ja ehdottomasti haluaisin arpoa yhden näistä runokirjoista kaikkien teidän ihanien kuuntelijoiden kanssa ja haluaisin tosiaan antaa lahjana tämän yhden runokirjan eteenpäin sitten jollekin onnekkaalle ja sanotaan vaikka, että pidän tuon arvonnan vaikka lokakuun alussa, eli tämä arvonta on voimassa nytten koko tämän syyskuun loppuun asti, eli ihan syyskuun viimeiseen päivään saakka. Voit laittaa tietojasi, kommenttejasi tähän videon alapuolelle tästä osallistumisestasi arvontaan tai mitä tahansa kommenttia haluatkaan laittaa esiin, niin tulen sitten lokakuun alussa ottamaan kaikki nimet itselleni ja jakamaan tosiaan, kun tekemään sitten arvonnan tästä kirjasta heti tuossa lokakuun alussa. Ja tämä kirja lähtee mukanani nyt myös noille erilaisille messuille
josta halutessanne saatte sitten tämän kirjan itselleni myös allekirjoituksella. Ja tosiaan messuilla sitten pääsee saamaan tämän kirjan ihan suoraan käsiinsä ja matkaansa. Ja erilaisten workshopien aikana tulen esittelemään myös tämän kirjan kaikille osallistujille niin, että he pääsevät hieman selaamaan tätä kirjaa eteenpäin ja katsomaan, olisiko tämä sellainen runokirja, minkä he haluaisivat itselleen ostaa. Mutta vielä kerran haluan tuoda syvät kiitokseni kaikille teille ihanille, jotka olette kirjojani hankkineet, jotka olette halunneet sukeltaa syvemmälle omaan tietoisuuteenne omien verkkokurssieni kautta, omien workshopieni kautta ja nyt kohta tulevien hoitojeni kautta, jotka tulevat taas viimeistään lokakuun alusta saataville, niin haluan antaa teille kaikille syvän sydänkiitokseni tästä tuesta, koska te mahdollistatte minun tehdä näitä tuotoksia teille. Te mahdollistatte minun tuoda esiin uusia ideoita ja uusia oivalluksia. Ja tämän vuoksi olen ikuisesti kiitollinen teille kaikille tuestanne. Mutta nyt en pidä teitä enää pidempään tämän videon äärellä, vaan päästän teidät nauttimaan syyskuusta ja tästä ihanasta syksyn alusta, joka on edessämme. Ja palataan sitten taas seuraavien videoiden myötä näihin energia-aiheisiin ja näihin sydämen luovuuden aiheisiin. Ja muista laittaa kommenttisi tähän alapuolelle, niin olet automaattisesti silloin mukana kirja-arvonnassa, jonka arvon sitten heti tuossa lokakuun alussa. Ja joku ihana onnekas tulee saamaan sitten tämän kirjan itselleen sinne omaan kirjahyllyynsä. Joten ei muuta kuin ihanaa syyskuun jatkoa ja nähdään taas. Moikka!